joo joo, jatkuu Ground War. Vähän pelataan jukkapyssyllä. Oh fuck! Eikä mitään. Joo, nyt tota... Oh fuck! Huhhuh. Arvasin, että yrittää tulla mun niskaan. Click ja box. Vittu. Joo, en oo tätäkään mappia pelannut ikinä. Siinä on kana. No niin, ja kopteri tulee. Tää on kyllä ihme paskaa, kun tässä niinku... Et sä kerkeä tekee mitään. Sä meet, kävelet, noho, kuoli, bla bla bla. No, olkoon, noin tuolla. Tässä on ääniefektikin kaikille niinku ihan samanlaisia. Niinku... Aseilla, joillakin aseilla ja... Ei vitun kopteri, ehkä nyt saatana joku sillä jotain. Kiitos. I'm never gonna dance again. Ai! Ala! Joo. Saa nähdä miten tää menee. Istumalla sais paremmin pisteitä, mutta mua ei kiinnosta istua täällä pesäpeleissä ihan... Se ei oo sitä kivaa pelaamista. Höp! Ai! Oh fuck! Yeah! Yeah, let my party! Okei. Mennäs tänne. Kopi, kopi, kopi. UAV online. Oho! Onks se joku jossain? No, ei kai. Kuolen nyt vittu! Yes! Hyvä. Heti kun niinku saa kevyen putken päälle, niin tapat yhden ja kuolet heti jälkeen. Kuin tyypillistä. Ei tää, eihän se jaksa juosta. Älä juokse vittu, et tähän istu sitten. Onks tää lipun käppiminen edes mahdollista vittu yhteen? No ei todellakaan, no. Mä panan ainakin yhden kusi homon pois pelissä. Vittu, oliks tässä nyt jossain joku? No minä tiedä. Osun nyt! Tää on hieno peli, kun tota niinku vaatii kumminkin miljoona laakia, että äijä kuolee. No, fuki tyylillä. Hei, täällä on... Onkos täällä kyllä? Vitun missillä muuna tosi. Okei, lataa se pyssy. Ei jumalauta. Pakko kyllä myöntää, että nyt on vähän... Tää on mennyt vähän heikommalla menestyksellä. Oho, ihme se kuoli. Mikäs tähän peliin on tullut? Noniin, noniin. Vitun kämperit, saatana. Mä en kyllä ymmärrä ihmisiä, jotka niinku pystyy istuun peleissä. Toi on niinku... Menkää nyt vittuun. Okei, noniin. Kutona. Turretti pystyy ja nyt saatana ne koneet alas. No niin, heti kun mä sain ton pystyyn, eihän siellä ketään. Heads up. Vittu. Box, box, box. Mistä mä niinku nyt sain pojoja taas? Mä en ymmärrä. Siitä turretista. En tiedä. Oho.
Tapoin vahingossa jonkun. Mitähän mua? Video... hyötyä kyllä. Ja heti tänne niinku omaan päätyyn taas. Ennen kuin pääsee aikaisemmin spawnaan tai muualla. Hajoo nyt! Kyllä on rankkaa tekoa kyllä noin. Noin. Härvelit. Juoksen nyt. Joo, varmaa! Kaksi äijää ampuu eikä kuole. Joo. I like this game already. Ei, boks. No shit. Ah. 8 ja 17. No, jumalauta, se on huolta. No, olin just ajattelin, että nyt jäädään istumaan urakalla, mutta eipä se jäädäkään. Oho! Mä etsi pääsin oikein niinku tähtiin, varrasvaloihin. Joo. Miksei nyt voi olla sitä Ground Waria ja tällaista lippuperseidoa? Mä otin Ground Warin niinku... Ei. Pelataan paskaa. Paskaa! Sori. Yippikaijei. Tää on paskamappi, tää on niin huono. Me voitetaan tätä bootleggia. No niin, me otetaan resistanssi. Kuka tykkää tosta mappista? On ihan paska. Vaikka mulla meni siinä kohtuu hyvin, mutta vittu nyt bootleggi voitto. Ei, kyllä sitä aina yksi pedä löytyy lisää. Juu, no niin, pelataan sitten. Tää helvetin ruoskapeli. Pitäisikö kokeilla tota... tällaista pyssyä. Onkohan tommonen mistään kotosin? Death Streak. Joo. Ruvetaan leikkaan, sanoi entinen lääkäri. Joo, saadaan tota... kuinka paljon tätä jaksaa niinku nauhoitella, että tästä varmaan tulee maksimissaan... Ihan maksimissaan tulee 4 videoa. Mä veikkaan... 2 ja 3 on lähempänä todellisuutta. Ja taas tää luuhistuu tässä. Ei enää jaksa, nyt loppu taas kunta. Noniin. Mitenkäs muutenkaan? Sit tää kiilaaminen tässä on jotenkin helvetin tyhmä. Tää rupee tökkiin niinku tää. Helvetin ärsyttävää niinku ratkaisu. Joo. Vitu hernepyssy. Assholes! Noin. Lehti sä kerrot jotain vitun dogtagia. Voi vittu mikä idea. UAV online. Kill confirmed. Okei. Okay.
standing by. Kill confirmed. Pääsääks tässä niinku periaatteessa lokkeilemaan muiden tappoja? Onks tää nyt joku semmonen juttu kanssa, että se on mahdollista? Vitona. Flashy! Joo, totta kai sä mut sait. Dum di dum dum dum. Joo, sori jos tulee oltua hiljaa, mutta se nyt varmaan on aika luonnollista tämmöisessä aika toimintapohjaisissa läjäyksissä, että keskitytään, mutta ei, mä en saa ketään, mut muut saa helposti ja ne ei mennyt flasseihin ja I love this game. Not. No voi jumalauta. Noniin. Nyt vaihtuu takaisin Jukka pyssyyn. Enemy care package incoming. Enemy UAV spotted. Oho, jumalauta, joku taas kuoli. Lataa. Kill confirmed. Okei. Missähän niitä vihulaisia nyt menee? Mä veikkaan, että täältä suunnasta löytyy. Olinpas oikeassa. Ahaha. Noobi. Care package on the way. Enemy care package incoming. Tähän on vähän nyt päässyt paremmin sisälle kyllä tähän kenttään. Ah, perkele. Toivottavasti laukin pois, että on kyllä helppo tappo. Joo. No niin, arvas. Se on aina semmonen fiilis, että se on aina se minä, joka sinne jään alkkiin noista Predator-missileistä. Se on aina sinä justiinsa se, kenet otetaan arvalla ja tapetaan. No, juostessa ei voi ladata. Ei vittu, mikä peli. Fuck. Kutonen. Minä kantan vittu kyllä vaan. Se ei ihan voi. Oh. Lensi juissit silmiin. Enemy Cobra incoming. Ah. Vitun noobit tuupittaa ja perkele. Maailman ärsyttävin asia koko pelissä. Juoksen nyt vittuun. UAV online. UAV online. Ala. Assholes, juokse. Run, rapid, run. Teen teidän perseestä salaminakkia. Tungin perseeseen eläimiä. Oh my god. Joo. Vittu! Ei, toi... Ei tietenkään. Ei, ja sieltä tulee. Joo. No, pääsin vähän nyt testaan nyt tämänkin peli. Ja olemaan mieltäkin tästä pelistä. Ainakin jotakin asioita. Pelas tätä pyssyä, onkohan tää hyvä?
No juoksen nyt vittu. Ei, en minä voi juosta. Olen heikkokuntoinen. Minulla ei ole keuhkoja ollenkaan. Älälälälälälälä. Heads up. Enemy UAV spotted. Mä otan purstipyssyn. Kill confirmed. No, tietääpähän tämänkin nyt. Tähän on, tää on ihan hyvin. No, ei nyt mennyt maailman parhaasta, mutta ei nyt paskastikaan. 666 match bonus. Pirullista. Hehe. No. Fallen voisi olla ihan kiva ratkaisu. Katsotaan nyt, millainen se on sitten. No, snadisti on ihan kiva kokea ottaa pelata vähän kodia, mutta tässä sikäli ei kyllä vaan niin muu juttu, kun nämä kentät on pieniä ja pienellä porukalla joutuu pelaamaan. Niin mä sanon, se 64 pelaaja on aika hyvä yhdellä mapilla. Kauhean janoa koko eilisen illan joi. No, minkäs te? Jukka pyssyllä vaan leveliä tulee. Aa. Kuulostaa kivalta. Onko sulla persereillä siellä taas joku mikki päällä ja sitten pistää jotain helvetin hyvää musiikkia taas tulemaan. No, lokki huutaa tuolla. Koko! Sori. Mun moka. Täysin. Anteeksi. Kiitos. Joo. Tähän loppuu tänään tää multiplayeritesti. Tulikohan se kello 23 asti. Oiskohan tullut näin. On tämä ilmainen testipelailu. Team Deathmatch. No, Team Deathmatch. Delta team, you are clear. Tää oli kiva mappi. Tästä mä tykkäsin. Kauhata sankari. Tan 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 tan. Kuole! Tan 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 tan. Kersanttis miehiä. Okei. Okay. Tuo vielä kun ei tunne näitä mappeja hirveän hyvin, niin... Niin, ei tiedä näitä kaikkia paikkoja vielä niin hyviä. Juu, eihän minä saanut muuta kuin yhden tapa, mutta kyllä ne taas sieltä sitten... korjattiin pois. Ja sitten näissä aseissa niin kuin, ei ole sikäli paljon paskaakaan hajontaa. Lähes tulkoon minä ammun, niin kyllä varmaan on. Terve. Ja se vetää mut pistoolilla ja... Sitä rataa. No, juoksen nyt. En jaksa juosta. Care package on the way. Juurikin näin. Mitä helvettiä? Siis niinku nyt ihan oikeesti taas, että... Enemy care package incoming. Tää on aika hyvät refleksit kyllä on äijillä niinku sikillain, että... Tästä niillä on Wikipedia aukeen, ne tietää, että missä mä liikun. Missä hinuri liikkuu. Siellä mitään Wikipedia. Tästä niinku ei osu taas mihinkään. 3-7. 0-5 siitä 5. Suomi poika nousee vielä. Mitä helvettiä nyt vittu? Ei niinku... Joo.
Tää on snadisti sekava mappi, että vittu joka suunnasta voi aina tulla joku jostain. Aha, tapoin jonkun. Jumalauta, vahinkoja sattuu. Okei. No eihän mä sitä sano, ei ne. Joo, joo, no niin. Juoksee. Ahaa. Ja sitten tuo, kun maahan menee makaan. Ei, et osu mitenkään viholliseen ja saa edesauttaa niin helvetistä sun omaa ampumista. Mikä järki? Ei vittu kun ei kuole. Tää on kyllä paskaa, pakko kyllä mennä. Nyt on paskaa. Ja täynnä sitä. Oho, taas tapoi jonkun. Naatilla. Pitäisikö mun keskittyä räjähteisiin vaan enemmän? Kuolen nyt. Kiitos. Ah, fuck. Tää vaan aikaa lepiä. On. Aha, mitä vittu mä saan Predatorin? Noni. Vedä. Pisteet himaan tosta. Mä kans mietin niinku, että aikaisemmissahan ei pystynyt tuhoon koptereita. Meniks edes paskaks? Oho, siinä on järkyttävän kokonaan. Hilavitkutin. Okei. Mä veikkaan toi pengi. Ehkä snadisti voi cheatata. Päähän se näköjään osuu aika hyvin. Joko se on lahjakkuus tai helvetin kova siitä. Weapon-ränkkiä tulee koko ajan ja leveleitä. No, ei se nyt niin hyvin taaskaan mennyt. No, ihan ok. Pitäis olla enemmän maltilla nyt. Okei, tulla on tommonen saatana pippurimyllyn näköinen ase. Jollakin on kiva ton mikrofonin kanssa. Jepa jee. Olikohan toi akokkitähtäjä mimmonen tässä? Taas resistanssi. No, pistetään siihen. Akotsi vaikka kuin paskaa. Pelkkää paskaa! Miksi mä en saa käyttää tätä? Tyypi te ootte eka pois päältä. Joo. Fiksu veto. Meillä on tommonen crisis luukki tossa pyssyssä. Joku popittaa vitun paskaa musiikki. Mikäs siinä? Mikäs siinä? Varmaan hienoa kuunnella teknoa ja pelata samaan aikaan tällaista peliä, missä pitäisi vähän kuunnella ympäriinsä, mutta ei siinä. Domination. Jukka kehi. Capture the objectives. Securing A. Enemy has C. Oliks ihan joku? Ladataan, odotetaan hetki. Ja nyt mennään. Show me your pretty face. Oho, sähän sai meidät molemmat aika helposti. Joo.
Noin. Eikä mitään. Vähän turhaa myöhässä räjähtoi. Naatti. Naatuska. No. Ai! Mitä vittu, mä en tapa porukkaa. No! Okei. Okei. Sikäli ihan siistiä, että toi niinku tässä sniperi tosiaan toppaa ekasta. Mikä on kohtuu realistista, mutta on se kyllä niinku... Kyllä se vittumaisuutta kyllä tuo esille, nyt lähtee tää paska tähtäin tästä. Ei. Eikö näitä nyt voi kustomoida ollenkaan? Voisi kokeilla tolla ensi kerralla. Juu. Tuohan pelaa hienosti. Saatiks se on niinku hengiltä sä ei? Kauhea pommi, kun tänne missä sniperi on. Ei, mä juoksen täältä äkkiä tänne. Oh! Katsotaas vähän mitä sä tekee. Juu, sä kyllä ihan hienosti taas tappaa. Tää jaksaa jotenkin vähän juosta. Okei. Sieltä tulee ihan varma. Älä kuole. Noin autot on kyllä tässä vähän övereitä, että... Mistä hermosta? Autot on pahempi vitsaus saatana kuin syöpää ja McDonald's. Oho. Aaaaah! Oli kyllä jännä, kun ei vaan kuole. Mitä teen väärin? Okei. Noon. Tulee joka suunnasta, saatana. Joku ryömii täällä ja se kuka oli parhaiten suojassa kuoli ensimmäisen. Näin se menee. Voi että... No liikkukaa nyt! Tarvii jäädä saatana siihen majaille. Okei, tää on kans kiva nähdä. Juu. Hyvä heikki. Tapo melkein itten. Joo, juu, aivan varmaa. Jos toi ei ollut tieto, niin mikä sitten? Hienosti kyllä äijä nappas niinku, ei mitään kerennyt tekemään. Okei, mun lähetti chatti päällä. Ihan jees. Koitan nyt parantua perkele. Eh! Tapa! Oho. Oho. Ei kyllä nyt tuota noin, niin mee hirveen hyvin. Juoksen nyt. Jumalauta kyllä tulee niinku taidolla noin. Ei taidolla, kun tiedolla noin. Tavoit. Ups, siinä olikin aihe huoli. Naattia, eikä mitään.
Se on kyllä ihan överi toi purstiase. Niinku mä sanoin, että sitä kyllä pitäis vähän ehkä nerfata, että se olisi vähän reilumpi. Ei oo kyllä hirveän reilun kaupana se. Onko täällä vihulaisia enää? Vaikka mennä tässä B:llä. No juokse! Ei! Älä jä! Pä. Juu. Ei varmaan oo ajalla puhtaat ja bussissa, mä vähän luulen. Joo. Ei joo, ei taida kyllä olla. 42 ja 8, eiku mitä, 45 ja 18. No se on tuota noin niin käykästä tsiittaamista, että tuota. Joo. Mukavia tämmöset pelit. Etenkin jossain kodeissa, niin tää cheataminen on aika kohtuu yleistä, että Battlefieldissa se on helvetin vähäistä. Okei. Okay. Toi onneksi tiesi, että mä tuun tuolta noin. Joo, kyllä tää on nyt sellaista paskaa, kyllä tää MV3, että tämä jääkön vikaksi matsiksi teille. Joo, enempää ei ainakaan sikäli heru, että oh, vittu tää on paskaa. Että mä en ainakaan itse nosta koko peliä. En kyllä ajatellut tosta. Saa lahjoittaa, jos mieli tekee, mutta en. Mä en. Mä käytän mieluummin rahani vaikka vappusimaa. No ei ku vittu joulusimaa. Nyt rupeaa kuulostaa hyvältä tää paska loppuu. Nyt mä kuolen, nyt joku tietää. Oho! Jumalauta. Onneksi nää tulee videolle, niin te uskotte mua, että oh, toi oli taas joo. Se on kyllä semmonen magnet. Okei, se koko ajan tiesi, että mä oon tulossa. Katteli koko ajan siihen malliin, että ahaa, nyt se tulee joku. Laitapa tappumaan. Ei jumalauta, mikä cheateri. Ei mitään raja. Oho, hei! Cheateri kuoli, jumalauta. Tai Mr. Pengi. Ei, tää ei todellakaan oo kivaa pelaamista. Tää on aivan järkyttävää tuupa. Oh, sniperi taas ja palas kuvioihin. Onneksi tää paska kyllä loppuu kohta, onneksi. Tää on niin hirveätä kuraa, että tää ei hirveen usein kestä. Pakko tulla hakemaan pisteet. Voi voi, Mr. Peng. Nätisti tuota noin cheataa, ei siinä mitään. Propsit hänelle siitä. Sieltä tuli. Ties. Tää paska loppuu. Joo, tässä oli nyt sitä MV3 sitten. Ei tarvi kitistä enää. Joten en omista peliä, en aio itse ostaa, joten ei tule lisää. Yrin sen takia. Mutta ei kai siinä, nyt tääkin on testattu ja jees, sillä viisi, se on moi.